Kerämön gay best friend, homopena, hyvää huomenta! Ihana auringoisen glitter huomenta teille! Just sitä samaa menisin sulle. Kyllä, nimenomaan. Hius lakkaa sulle, baby. Ja kaikkea muuta ilosta. Hattaraa, viukumäkiä, pieniä lapsia. Mitä nyt vaan aamulla voi ihminen sillä ajatellakin, että tulisi iloiseksi? No hei, ihana kuulla. Miten on glitteri? Mä jotenkin heti mun tuli sellainen visio, että sulla on glitteri mikrosortsit. Onks sulla? No totta kai, ainahan mulla on. Ainahan mä laitan ne puvun alle niin, että kukaan ei töistä tiedä. Mutta mullahan on ne. Musta niin. On ihanaa jotenkin, koska mä haluaisin pystyä niin kuin käyttää glitter-mikrosortseja, mutta mun kauniit sääret ei ole ihan niin kauniit. No ei, siis, no kiitos. Aika moni on kyllä sanonut, että on hyvän näköinen, mutta tänäänkin ne on täällä siltä varalta, kun mä oon menossa illalla katsoa Finlandia tällaista step-up-tanssikoulun näytöstä, että jos ne yhtäkkiä vaikka pyytää mut lalle, niin nopeasti voi silleen niin kuin ottaa äkkiä housut pois ja vetää parit spagaatit vanhan selven voimittelijaa. Ai mihin siis sä oot tänään menossa? Mihin? Mitä? Step-up-koulun, en muista, 100-vuotisjuhlat, 40-vuotisjuhlat on tänään Finlandia talolla, niin sinne on menossa katsomaan. Tiukkaa persettä, kuule lava täynnä, niin kyllähän siinä silmä lepää. Ja siis tanssijuhlaa, sitä oli semmoista tanssijuhlaa tietysti, kuule siellä melonit hyppii pienistä. Eikö siellä on laidasta laitaa kaikkea? Siellä on nuoria, vanhoja, miehiä, naisia ja Aira Samulinkin. No joo, no se on, mä en nyt halua ajatella sitä, kiitos. Jotenkin mä nyt keskityn vaan niihin semmoisiin nuoriin könsikkäisiin ehkä mieluummin. Mä pidän sitä silmät kiinni kuin jotain muuta lavalla, jos käy. Ei, homopena. Mistä tulikin mieleen itse asiassa mun te sanoa, kun mä oon nyt miettinyt tässä tällaista oikeastaan viikon tällaista niin kuin homo ja hetero niin kuin vastakkainasettelua. Mm. Sehän ei ole niin kuin sillä lailla vastakkainasettelua, että se on niin kuin rinnakkaiseloa, että kummankin pitää niin kuin ymmärtää toista. Mm. Mä olin nimittäin poikien saunaillassa viime perjantaina, oikein siis niin kuin tämmönen äijämeininki, että siellä oli kokonaista yksi heteromies. Ja me muuteltiin sitten normaaleja. Ja sitten mä olin oikein jotenkin ajatellut, että miten saisi sen olon silleen niin kuin rentoutuneeksi. Kun totta kai kun se käveli saunaan sisälle, niin siellä oli 4 miestä orrella tsekkaamassa, että minkälainen sen liha ja 2 vihannetta on. Ja mä olin oikein ottanut selvää. Mä niin kuin sille sanoin, että no hei, mitä se hiski jokeret 7-3. Se ei oikein lähtenyt siihen. En mä tiedä mitään muuta, mä olin katsonut lehdet äkkiä 7-3. Se on joku tällainen. No se ei lähtenyt siihen. No mä ajattelin, että toinen varma vaihtoehto. No mitä, ootko saanut emännältä rempsää? Mutta ei se lähtenyt saatana siihenkään. Mä oon ihan, että ei jumalauta. Tää on just tää, kun nykyään noi heteroseksuaaliset on niin metroseksuaaleja. Itkä se ei voi puhua mistään. Niinku silleen turvallisista aiheista. No ei hätää! Me lähdettiin sitten Tallinnaan seuraavana päivänä. 3 homoa ja 3 naista. Eli täydellinen seurue. Kyllä. Ollaan käynnämässä takaisin laivaan. Seisoo semmonen iso ryhmä, niinku ruskea nahkakkisia miehiä siinä terminaalin edessä. Yksi osoittaa ja sanoo, kattokaa homoja! Me kaikki 3 vilkotettiin, joo. Ihan arvoisia perusteita, että keskisuomalaiset, se homo, tos. Me on homoja, kun niillä ei nahkitakkeen. Tätä ei ole kellään verkkareita, homoja. Että ei siellä mitään, että tuli semmoinen, että ihanaa, että jotkut asiat silleen pysyy. Teillä taisi olla kuitenkin paremman näköiset mimmit mukana kuin niillä nahkatakkimiehillä. On. Ja katso, tätä mä mietin, kun me illalla tultiin takaisin yhteen mun ystävättären juhliin, mikä oli täynnä siis baari, tosi kuumaa misua. Siis sellaista mirriä, että kerta kaikkiaan, että tiedätkö, eheytyminen oli ihan lähellä. Hei, kerrotaan nyt, että mä olin siellä. Joo. Niin. Mä en tiedä, että eikö sanoa. Saa sanoa, mä olin siellä. Kaikista kuumin mirihän oli siis Anni Hautala kyllä. Et vähän ehkä yritin sit siinä jo muutama sotin jälkeen. Mä mietin, että niinku tosi hauskaa oli siellä niitten kanssa. Sitten tuli 2 semmoista heteromiestä, jotka oli ihan niinku puuperkkelöitä. Sitten kun me oltiin vaihtaa baariin, niin toinen niistä tuli katkeraan ja sanoi mulle näin, että hei, tuut sä, että noi mimmit ei suostu lähteä, jos et lähde mukaan. Voi jumalista, että tästä se nähdään. Että tää olisi niinku mun kohderyhmä. No minähän jatkan sitä homobaari, eikä vittu kukaan puhu mulle mitään. Mä ajattelin, että mikä jumalan rangaistus tää on. Että koska vaan saisin kuuman misun, mut ei. No, sitten mä ajattelin, että tässä asialla pitää tehdä jotain. Katon TV7 koko sunnuntai. Katso Jeesus-ohjelmaa. Katon, että nyt tää eheytyminen. Eikö sit kuule niinku ilmestyskirja siellä hookkaan saarnaa ja ilmoittaa, että joku on lähettänyt kirjeen, että hänen poikansa on homo.
että nyt ne rukoilee vaimon kanssa siellä, että kosketa ruutua, niin homoseksuaalismin synti lähtee. No minähän kosketan ruutua. Minä kosketan, mä hinkkaan, mä hieron naamaani siihen hookkani käteen. Ei mitään, ei tee mieli römpsää, ei tee mieli nahkatakkiin, ei tee mieli katsoa jääkiekko, ei mitään. Et kyllä tässä on yritetty. Et sori nyt vaan, mutta ei tässä auta muuta kuin olla homo. Homo. Lopputulos on se, että homot on parhaita wingmaneja. Heteromiehiä. Nimenomaan Teemu. Seuraavan kerran, kun sä tarvit römpsää, niin soita mulle, niin lähdetään baariin. Mä hommaan sulle heti koko baarin täyteen kuumaan misuun. Joo, mä soitan kyllä. Ja jos ei misua löydy, niin sitten mennään yhdessä. Heräämme jo homotena. Nimenomaan. Hyvä. Moikka. Kiitos, moikku!